kaikki ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Eli mut pyydettiin tosi paljon, että mä kuvaisin meidän tallista esittelyvideon. Ja nyt mä sitten päätin sen tehdä, koska sitä oli oikeasti pyydetty eniten siinä mun edellisessä videossa. Mut joo, aloitetaanpas tää esittely. Eli siis tuolta kulman takaa tulee hevosten tie tänne talliin ja sitten tuolta mä aina kävelen, kun mä tuun kotoa, niin tänne tallille. Ja tosiaan toi on tosi liukas toi kulma tällä hetkellä, mut kyllä sit pärjää. Sitten tuolla on heinähuone ja nyt ensin tässä on siis raippateline ja sitten tuolla ylhäällä on tollanen hevosen kengistä väännetty tollanen naulakko. Sitten tässä on tommonen naru, johon saa myös hevosenkin tuolta toiselta puolelta. Ja sitten tässä on jakkara, jolta yleensä noustaan hevosen selkään, kun ollaan lähes esimerkiksi maastoon. Sitten tuolla ylhäällä on kello ja se on tosiaan väärässä, että se ei ole oikeassa ajassa. Sitten täällä toisella puolella on kaikki talikot, harjat ja sitten on tollanen, mikä toi on? En tiedä mikä toi on, mutta siis sitten on heinää, loimiteline, sitten on vielä lantakottarit. Joo, sitten täältä kun kävellään, niin mennään tänne rehuhuoneeseen ja tää valaistus on täällä tosi heikko, tai siis huono, että tää saattaa näkyä jos joku tosi huonosti. Mutta tässä on siis heppojen rehut, kaikki kaurat ynnä muut sellaiset, ja sitten tuo ylhäällä on yrttejä. Sitten tässä seinällä on ilmoitustaulu, joka näkyy myös tosi huonosti, mutta siinä on kaikki kuivituslistat ja sitten heppojen ruokalistat. Sitten täällä on prinssin pelletit, ja tuolla takana on musta säkki, jossa on purua, mutta se näkyy myös tosi huonosti. Ja Ristolle ei siis käytetä ollenkaan pellettiä, koska se syö sitä, kun se luulee sitä ruuaksi. Ja sitten tässä on heinää. Sitten kun täältä heinähuoneesta tullaan ulos, näkyy kuivauskaappi, jossa voi esimerkiksi kuivattaa loimia tai muuta, jos on märkää. Ja sitten täällä kuivauskaapin ylhäällä on radio, joka ei ole nyt siis päällä. Ja sitten tässä on tallin valokatkaisija. Sitten on tämän meidän tallin tämmönen tosi iso ilmastointilaite. Ja se siis saa tuolta takaa sitä kovemmalle ja pienemmälle säädettyä. Ja sitä pidetään tälleen kosteilla ilmalla tosi isolla. Koska se ilmastoi meidän tallin, mikä se on? Niin, se ilmastoi meidän tallia. Sitten kun astutaan talliin, niin näkyy, että se ilmastointikanava siis, kun tässä on tää pieni alue, tai toi korko, ja siis kiertää tää koko ruskean alue, mikä kiertää meidän koko tallin, niin se sitten menee sieltä, ja sitten kun tonne laittaa käden, niin siellä tuntuu semmonen niinku tuuletus, että se ei sitten homehdu sieltä takaa, tai niin. Sitten täällä on meidän pikkuponin Riston karsina, ja niiden karsinat on siis tosi isot, eli se on 3x4 metriä, eli yhteis 12 neliömetriä, eli tosi isot. Ja sitten täällä on prinssin karsina, ja niillä on tommoset kurkistusluukut tossa. Ja prinssillä on se tosiaan korkeammalla kuin Ristolla, koska Risto on tietenkin pienempi. Sitten kun täältä katsotaan, niin näkyy molemmilla hevosilla on tämmöset pienet kyltit, jossa on niiden nimi, syntymäaika, niiden vanhemmat ja sitten rotu ja sukupuoli. Joo, ja se on pikku Risto. Ja sitten tosiaan Ristolla on tuolla karsinassa toi maassa oleva ämpäri on sen vesiämpäri ja sitten tuolla vihreässä on sen ruokakippa. Joo. Sitten tosiaan prinssillä on kans toi kyltti ja sillä oli aluksi tuolla sen maassa myös vesikippa, mutta otettiin pois, koska prinssi möyrii ja piahtaroi tosi paljon tuolla, niin sit kun se oli siellä maassa, niin se tosiaan meni aina puruun ja sit prinssi ei juonut sitä. Ja sitten toi takimainen tuolla on tosiaan ruokakippa. Joo, ja sitten niillä on tämmöiset loimet tässä edes molemmilla, ja siinä on siis niitä loimia, mitä ne eniten käyttää. Joo. Sitten niillä molemmilla karsinoissa on ikkunoissa, tai siis karsinoissa tommoset ikkunat, ja prinssiään tykkää kurkistella tuolta ikkunasta ulos, kun me tullaan tai me kävellään meidän pihassa, niin se kattelee aina sieltä. Joo, sitten tässä on porkkanoita, ja ne on nyt vielä tässä kottareissa, koska me pari päivää sitten haettiin ne, ja me ei ole vielä ehditty laittaa niitä mihinkään muualle. Ja sitten täällä tallin päässä on naulakko, jossa on Riston riimu ja prinssin riimu. Sitten siellä on kaikki juoksutusliinoja, riimunaru, yhteisiä harjoja ja kaviokoukkuja, kuolaimia. Sitten on toi rintaremmi, jos esim. Pulkkaratsastetaan tai jotain. Ja sitten tuolla on myös ilmastointiluukut tuolla ylhäällä.
Sitten tässä on tämmönen pussukkajuttu, missä on siis tässä alimmaisessa on yhteisiä sieniä, että niitä voi käyttää sitten, jos tarvii jotain niipestä. Sitten täällä on Prinssin kaikki heijastin jutut ja heijastin rintaremmit ja sitten täällä on myös jalkoihin tämmöiset heijastimet. Mä en edes tajua, miksi mä näytän nää. Mut siis sitten täällä on ylimääräisiä jalustinremmejä ja tuolla ylhäällä on kaikkia muovipusseja ja sitten siellä on kaikkia kangaskasseja ynnä muut sellaista, jos niitä nyt tarvii. Sitten täällä on Riston kaappi, mä voin sen pikaisesti näyttää. Eli nämä kaapit on siis lämmitettyjä. Ja tässä ovessa on nyt Riston 2 aika uutta riimua, mitä mä tän sinisen mä sain joululahjaksi. Sitten tässä on Riston kuljetusriimu, eli nahkariimu. Sitten tässä on Riston suitset, jota mä käytän eniten. Sitten on mun tämmönen ratas, joka toimii siis renkailla. Siellä on kaikki harjat ja heijastimet, suojat, kaikki letitystavarat, kaikkea niinku mitä tarvii. Joo. Ja se on siis tosi kätevä, kun se toimii renkailla. Sitten tuo takana on patteri ja sitten on Riston satula. Ja tuolla on harjapakki, jossa on ylimääräisiä harjoja, koska mä tykkään käyttää noita rattaita. Mut sitten tässä hyllyllä on tosiaan mun kaikki turvaliivit, mun kypärät, satula- ja pesuaineet ja sitten täällä ylhäällä on loimet ja sitten on satulahuopia. Ja toi loimi on ihan sairaalikainen, koska me oltiin viimeksi Maneesilla, niin Risto piehtaroi sen päällä, niin sitä ei oikein saanut hirveän hyvin puhtaaksi, kun se on ihan hiekas. Mut joo, mä voin joskus, voitte kommentoida, jos haluatte näistä mun varusteista jonkun varustevideon, jossa mä esittelisin kaikki Riston varusteet ja satulahuovat ja nää. Mut siitä saattaisi tulla tosi pitkä, koska Ristolla on tosi paljon varusteita. Mutta siis sä voit kommentoida tonne alas vielä jotain videoehdotuksia, jos sulla sellaisia tulee vielä mieleen. Mutta toivottavasti sä jaksoit katsoa tän videon ja toivottavasti sä myös tykkäsit tästä videosta. Ja me nähdään sit seuraavissa videoissa. Moi moi!